huomenna on ystävänpäivä, joten mä kävin ostamaan tommosen korin, mihin ajattelin tehdä mun ystävälle ystävänpäivälahjan. Eli tämmösen hankin ja ajattelin nyt näyttää, mitä mä sinne laitan. Mulla oli niinku budjetti, että 20 eurolla pitäisi saada lahja. No, se ylitty 2 eurolla, mutta aika hyvin pystyttiin budjetissa. Vähän ylitty. Mutta joo. Nyt mä näytän, mitä me laitetaan tänne koriin. Ensimmäisenä, totta kai, jokainen nainen tarvitsee kukkasia. Sitten mä ostin oman pillimukin. Sillä alkoi työt maanantaina äitipäiväloman jälkeen, niin totta kai töihin tarvii oman mukin. Sitten mä ostin, jotta se pääsee vähän helmottelemaan itseensä, niin tämmösen. Tässä on 3 eri niin kuin maskia. On tommonen cream mask, sitten on sleeping mask ja joku peel off mask. Niitä oli tosi kiva. Eli semmonen tuli sinne. Sitten tämmöiset makaronsukat. Nekin laitetaan sinne. Ja sitten, jotta hemmottelut ja meikkaamiset olisi mukavampaa, niin tämmönen setti. Ja sitten mä ostin näitä, ne on ihan sairaan hyviä, tämmönen sydänmarmelaadi. Ne tulee kans sinne. Ja vanilja minikuppikakkuja myös laitetaan mukaan. Ja sitten mä ostin tämmösen kynttilän. Tää on tosi hyvä tuossa. Tää on niin kuin appelsiini joku poppies. Ihan sairaan hyvä. Niin laitetaan sekin tänne. Ja sitten Padano jogurtti suklaapatukka. Ja sitten mitä nää on, minttu, Padano tämmönen pastilli suunraikasta jo. Ja jokainen nainen tarvitsee myös yllätys mun ystävänpäivänä, niin tässä näin. Tämmöinen. Ja sit ostin totta kai kortin ja tässä lukee, että ystävyys on kuplivaa naurua, elämisen riemua, tukea ja rohkaisua, yhteisiä hetkiä, muistoja, joita aika ei haalista. Niin se tulee kans sinne. Ja sitten ostin vielä tämmösen foliopallon, minkä laitan tohon. Ja joo, mä näytän kohta teille, millainen tää nyt on sitten. Joo, en ollut sit kattonut, katsoin vaan, että kiva pallo, laitan korin mukaan, mutta en ollut kattonut tätä koko. Tää on reilusti isompi kuin tuo kori, joten katsotaan mitä tästä tulee. Okei, tää oli siis näin iso. Noin iso. No tässä on nyt tää kori, täältä se näyttää nyt sitten. Ja tosiaan tossa on toi pallo, että se on iso. Tossa niin pallo on tossa. Mä en nyt ensin tiedä, että mitä teen, mutta joo. Mut joo, semmonen kori tuli. Mun mielestä aika kiva ja varmasti yllättyy huomenna. Vaikka toi ilmapallo nyt onkin iso. Mutta niin, en tiedä viekö mä sen vai jätänkö sit kotiin vaan. Mutta joo, kertokaa mitä mieltä te olitte. Oliko kiva kori? Ja hei, muistakaa huomenna ystäviä. Kiva jos katsoitte videon.